No niin, oikein hyvää maanantaita vaan ja seuraava videon pariin. Tämä on video 2 tänään. Joo, semmonen homma tuosta uudesta tieliikennelakiasetuksesta tai mikä nyt on eduskunnan lakialoitus. Nastarenkaiden käyttökielto pääkaupunkiseudulle. Juu, eli tämähän nyt on varmaan seuraamusta viime talvesta ja vähän edellisestäkin talvesta, kun ei tänne sitä lunta tule. Nastarenkailla on turhaa rullataan tiet puhki. Koko ajan joudutaan uutta asfalttia laittaa. Kyllä ne nastat syö tietä. Ja sitten liikenneturvallisuus, se on niin ja näin. Jarrutusmatkat pitenee tommosella, kun se asfalttiin raapii ja vähän muutakin. Ja sitten se ei ole oikein hyvä. Ei ole oikein hyvä toi nastahomma. Sitähän ne nyt kaavailee sitä kieltoa, että ei saa käyttää. Et jos tässä nyt mennään ilmeisesti kolmen renkaan asetukseen niin kuin formuloissakin, paitsi että seokset nyt tietysti on samat. Että tässä nyt ei mitään supersopteja tai muitakaan ole. Että tässä on vaan niin kuin kitkat ja kesärenkaat ja talvirenkaat. En mä kyllä välttämättä noilla kitkarenkailla, niin joo, mä pystyn ajamaan niillä, mutta se vähän ärsyttää, jos kolme renkaan sarjaa joutuu pyörittämään. Kyllä se vähän ärsyttää, jos syksyllä heität kitkan. No syksyllä voisi heittää kitkat alle periaatteessa. Mutta sitten niinku, en mä oikein tiedä, toi on vähän semmonen homma, mitä mieltä olette tästä hommasta? Mun mielestä tää on aivan hanurista tää homma. En mä niinku ymmärrä ollenkaan tuommoista. Se on taas rahastusta. Se on taas ihmisten rahastusta toikin homma. Pitää kolme rengassarjaa olla. Siitähän tulee monelle. Eihän monella ole varaa. Nehän nyppii varmaan sit taas. Näjää niillä, ne nyppii nastat. Pois nastarenkaasta ja ajaa niillä taas. Niin se varmaan menee. Mutta joo, ei mun mielestä tämä lakiuudistus ei ole hyvä juttu. Autoilijoita rokotetaan muutenkin on ihan hulluna. Nämä uudet polttoaineverosäädökset ja muut, niin ne ei kyllä saisi mennä läpi missään nimessä. Koska muuten loppuu monelta elinkeino, niin kuin mä oon aikaisemmin sanonut, niin se vaikuttaa moneen todella. Ja auto on ainoa, millä, eikö ne hemmetti nyt tajuu sitä, että auto on ainoa, millä ihminen voi päästä töihin. Ei kaikki voi mennä millään julkisilla. Ja nyt kun tätä ei tiedä vielä tää covidi-homma, niin tämähän voi olla, että tää covidi jatkuu vielä ensi vuonnakin pitkälle. Ja vaikka jos covidia, kun eihän noi bussit kulje enää mihinkään semmoisille paikoille. Monelta kun ajaa noita pienempiä teitä, niin eihän siellä ole enää mitään bussikylttä eikä mitään, linjat on lakkautettu. Ei se näin voi mennä. Mutta joo, tää on nyt tää nastarengasasetuslaki, niin tää on mielenkiintoinen homma. Mä odotan syksyä kyllä mielenkiinnolla. Tuleeko tästä mitään uutta uutisoitavaa? Sitäkin mä kyllä odotan. Ja jos tulee jotain uutisoitavaa, niin mitä se on? Mutta se asetus on kyllä ihan hanurista. Mulla oli justiin muutenkin mielessä, että mä heitän nastat tälle ensi kaudelle. Mulla on jotenkin semmonen kutina, eikä noin ja mä oon muutamat talvet ajanut kitkarenkaalla, eihän siinä on mitään silleen, jos täällä pääkaupunkiseudulla ajaa. Pääasiassa kyllähän niillä pärjää, mutta en mä nyt välttämättä niillä mihinkään Kuopion taaksekaan täältä lähtis kitkoilla painamaan Keski-Euroopan kitkalla. Ei. Voi olla ihan älyttömän liukkaat ja arvaamattomat. Sitten kun on vielä moottoritiellä ajetaan, niin sitten voi olla uraa ja muuta, ne voi olla todella liukkaat. Se käytös voi olla aivan älytöntä niin sillä renkaalla. Että ei voi ottaa mitään riskejä, tommosia riskejä. Se on hengenvaarallinen homma toi.
mitään riskejä kyllä tohon suuntaan ei oteta, että se on ihan varma. Mutta joo, tämmönen video nyt tähän. Tuosta uudesta tieliikenneasetuslaista, että mä en ole ollenkaan tyytyväinen tähän hommaan. Että eikä ole kyllä varmaan moni muukaan. Siinä saa autoilijat taas, ne saa purra siellä halkoja ja muita. Tämä on aika hanurista. Vielä mitä isompi auto, niin sen hankalempaa se renkaanvaihto. Sitten tuosta tulee vielä kauheat lisäkulut kaikille tuosta hommasta. Kyllä se, jos sä joudut 3 rengassarjaa pyörittelemään vuodessa, niin kun ne vaihtaa sulle renkaita. Ensin sitten toinen juttu on se, että missä sä säilöt niitä. Ja sit se on ihan sama, jos alla oleville. Sulla on yhdet vanteet ja sä pyörittelet 3 rengassarjaa niihin vanteille. Ei sekään kyllä oikein hyvä juttu ole. Kyllä sit jotain muuta pitäisi niinku löytyä. Sit pitäisi löytyä ehkä joku ympärivuotinen rengas, mistä sä saat niinku sisältä, vaikka et se on ohjattu. Nykyään on älyventtiilit ja kaikki. Sä voit tosta auton kojelaudasta kattoo. Sieltä vaikka nappiasetuksessa, sä painat napin, niin sä saat nastat sisään napista. Ja sitten painamalla nappia taas, niin nastat tulee takas. Jotain pitää kehittää. Joku uudenlainen rengas pitää kehittää tähän systeemiin. Mutta miettikää nyt tätä hommaa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Hyvää viikon jatkoa vaan kaikille.